niin kuin... Ainakaan toisella silmällä se ei näe minua, mutta minä näen sen silmät, kun se katsoo minuun päin ja yrittää työntää kakkaa. Me niin kuin... Betoni kaukalossa voi pulla taikinan väsätä. Se niin kuin... Kontinueetata. Me niin kuin... Da pro... E niin kuin... Ei täällä vauvaa ole, mutta läski on. Niin kuin... Finland. Niin se oli oikea vastaus! Great job! Heipä hei vaan kaikki katsojat. Mä syön täällä leipää. Ikinä tiedä milloin tämmöstäkin taas. Jaffa keksissä on myös se pahvi. Niin mä en tykkää siitä. Kakkalle. Laktoositon. Eihän mulla ole laktoositon. Me pirikittiin. Ja nyt ruvettiin sitten pojat ryyppäämään. Niin kuin. Onneksi olin pukkeissa. Niin. Niin kuin. Paskapönttökuvia. Niin kuin. Vähän mä osais puhua. R niin kuin. Ripulointi. S niin kuin. Sitten päätin jossain vaiheessa haistella ilmastoa. T niin kuin. Turpa kiinni. U niin kuin. Unohtelen. V niin kuin. Oi, en minä muistanut eilen tiskata. Kaksois V niin kuin water. X niin kuin. Yksi korva on kasvanut laaksossa ja se kaunisti kukoistaa. Mä... Se niin kuin... Shurnee. Rosalainen ooni. Oikein niin kuin sieppo. Ää niin kuin... Apua, täältä tippuu penkiltä. Niin kuin... Eihän minä jaksa pyöräilijän tästä tuu hevo.